Boom! Tervetuloa tänne Lavan uutisvirtaan, tänne Boomereen vielä toistaiseksi löytämättömään ja pilaamattomaan internetmaailman uutisajankohtaisohjelmaan. Tänään meillä aiheena on ikihana pääministerimme Sanna Marin ja hänen loputtomalta tuntuvat bilekohunsa. Nimittäin, kohina Marinin ympärillä alkoi noin viikko sitten, kun hän ensin järjesteli kavereilleen ja kulttuurialan väelle pienet ja illanistujaiset kesärannassa ja heti seuraavana päivänä päätti sitten ilmoittaa hallituksensa suulla, että me muuten otamme kulttuurivältä 13 miljoonaa pois. Tämä oli hieman, kuinka nyt sanoa, hävytön temppu, että toisaalta esittää hirveän kuuntelevaa ja ihanaa ja positiivista poliitikkoa, kunnes sitten paljastuukin, että kappas penhä perhana minä pienteltä takataskusta lompakon sillä aikaa, kun te olette lähdössä ulos tästä ovesta. Mutta sainpa ainakin hyvät Instagram-kuvat. Ilta-Sanomat kirjoittaa. Marinin bilejatkoista ja veikkaussotkusta nousi kohu. Demarien sormi osoittaa keskustaan. Lähdetään heittämään lantakakkuja niskaan. Marin päätti sitten vedota tähän vanhaan kunnon klassiseen. En se ollut minä, vaan se oli ihan kukanhansa muu. Ja ensimmäisenä hänen syyttävä sormi sitten osoitti suoraan keskustaan, eli heidän ihanaan hallituskumppaniinsa, mutta Antti Kurvinenhan ei ollut ottanut tätä lainkaan kuuluvin korvinsa, vaan sanoi ihan suoraan, että ei, tässä on kyllä kyse nyt ihan teidän omasta sosiaalisen median mokasta. Ja mielenkiintoisena kuviona tähän liittyy tämä kansanedustaja Ilmari Nurminen. Kun miettii Marinin imagoa tämän ensimmäisen puolitoista vuoden aikana, mitä hän on ollut pääministerinä, niin hänhän tuli pääministeriksi kesken Antti Rinteen kauden, kun Antti Rinne jäi kiinni suorasta puijaamisesta tämän postin työntekijöiden kohun keskellä. Ja käytännössä välittömästi sen jälkeen alkoi tämä metelöinti tästä kiinalaisesta yskäviruksesta. Niin Marinista lähti muodostua tällainen kuva tiukkana ja asiapitoisena poliitikkona, kunnes nyt sitten kun maailma alkaa pikkuhiljaa avautumaan, niin sieltä alkaa myös tämä niin sanotusti oikea Marin paljastua. Ellei tämä sitten ole nimenomaan tällainen nuorempien demaripoliitikkojen jonkin näköinen mediastrategia, johon nimenomaan tämä bileministeriksi kutsuttu Ilmari Nurminen on äärimmäisen isossa osassa. Ja täällä Ilta-Sanomien jutussa kirjoitetaan seuraavaa. Soraäänten joukosta asia kuvaillaan Ilta-Sanomille niin, että pääministerillä voisi olla hieman peilin katsomisen paikka. Marinin kuvaillaan välillä unohtavan oman asemansa, johtajuutensa ja vastuunsa myös eduskuntaryhmässä. Huomautetaan, että pääministeri on luonnollisesti tarkan syynin alla ja tehtävä vaatii siksi myös hieman itse reflektointia. Ryhmässä on kiinnittynyt huomiota ja syntynyt jopa närää siitä, miten Marinin perintöprinssi, kansanedustaja Ilmari Nurminen, kulkee pääministerin rinnalla joka paikkaan. Nurmisen kuvataan olleen keskeinen tekijä bileporukoiden syntymisessä. Ja Ilmari Nurmistahan hän tuli nuorempana kansanedustajana eduskuntaan, kun hänet sinne valittiin. Ja tämä on nimenomaan hupasaa siinä mielessä, kun vielä on seurannut Marinin sosiaalisen median fiidejä, niin käytännössä joka ikisessä kuvassa, missä esiintyy yhtään useampia henkilöitä, niin siellä on aina mukana tämä Ilmari Nurminen. Ja siinä mielessä täytyy nostaa Nurmiselle hattua siitä, että on pystynyt pelaamaan nimenomaan tätä demarien sisäistä valtapeliä hyvin taktisesti silleen, että pääsee just liimautumaan Marinin hännyksiin tällä tavalla. Marinista vielä sen verran, että kun Marin kuvitteli jo pääsensä tästä kohusta veikkausleikkauksista irti näillä muutamilla hassunhauskoilla kommenteilla muun muassa ekstra piirakasta, niin Seiska-lehti, tämä suomalaisen poliittisen journalismin kultakaivos, uutisoi. Outo välikohtaus kesärannassa. Sanna Marin kielsi bileremmiä somettamasta. Julkkiksella radiohiljaisuus. Erityisesti huhujen mukaan muun muassa Heikelä ja Koskelo-showssa puhuttiin näistä Marinin mahdollisista kuvista, mitä siellä on otettu. Ja tämä sikäli kertoo myös paljon siitä, että nämä kesärannan veikkausbileethän nosti kulttuurivälin keskuudessa myös närää siitä, että sinne oltiin kutsuttu vaan tämä Marinin niin sanottu fanittajaporukka. Eli sinne ei ollut tuotettu lainkaan tällaisia hallitusta hieman kovemmin sanankäänteinä nostaneita ääniä, kuten esimerkiksi Jare Tiihosta, joka saattaa ehkä aavistuksen tietää suomalaista kulttuuriväestöä ja sitä, että miten Suomessa tämä kulttuuriala ja musiikkiala ylipäätään toimii. Niin
tämä on siinä mielessä ihan ymmärrettävää, että Marin kuitenkin poliitikkona on kovin nuori, hän ei 40 vielä ole. Ja hän kuitenkin joutui aika kovaan paikkaan heti tuossa koronan alussa ja käytännössä tuupattiin niin kuin kysymättä, että eihän kukaan tätä koronasontaa kysynyt. Niin siinä mielessä mä en yhtään ihmettele, että Marinin ympärille muodostuu tällainen oma bileporukansa ja hänen uskottujen lahko, mihin hän voi sitten tukeutua. Ja erityisesti kun siihen just otetaan tällaisia ilmarinurmisia mukaan, niin se ei ole sikäli ihme, että tämä niin kuin sitten näyttäytyy tällaisena ylimääräisenä bileinä sun muina. Ja siinä mielessähän valtakunnan silmää tekevät on aina tehnyt tätä samaa, että eihän siitä ole kauan aikaa, kun Kekkosesta kerrottiin tätä ihan samaa, kuinka hän kylvetti aina näitä neuvostoliittolaisia diplomaatteja ja sun muuta, niin sikäli tässä ei ole mitään uutta, että näissä valtakunnan silmää tekevät pitää just omia juhliaan ja kutsuu sinne just näitä omia läheisiään, että sikäli tässä ei ole mitään sen ihmeellisempää. Mutta mitä sitten näissä bileissä on tapahtunut, niin kuulevan mukaan Seiskalla on juurikin tällaista hyvin kriminoivaa kuvamateriaalia, mutta jotain eivät syystä tai toista pysty julkaisemaan. Jännityksellä odotetaan. Mutta Iltalehden tutkiva journalisti Jarno Liski, jolle pitää ehdottomasti nostaa hattua ja ihmettelin, jos äijällä ei tämän vuoden Lumilapio-palkintoa uuden tiedon löytämisestä napsahda liittyen erinäköisiin paljastuksiin, mitä nimenomaan tuolta valtioneuvoston kansliasta on löytynyt, niin hän päätti sitten räjäyttää pankin ja todeta, että niin, Marin on pitänyt omalla ajallaan ja omalla ajallaan näitä kesärannan bileitä ja laskuttanut ne käytännössä kaikki veronmaksajien laskuun ja pikkutuntien jatkoista ei ollut sikäli ilmoituksia. Taas kerran ei ole sikäli mitenkään ihmeellistä, että tämä pääministeri tällaisia yksityisiä jatkoja järjestää. Mutta se, mitä mä tässä valtioneuvoston kanslian reaktiossa ihmettelen, on se, että tässä jutussa nimenomaan käytännössä kaikki mahdollinen joudutaan peittää, mitä niin kuin Liski on tuossa ihan aiheellisesti kysynyt tässä jutussaan. Ja ihan suoraan, jos mä olisin tässä Marinin asemassa, niin totta kai se näyttää pahalta, että pääministeri vaan bilettää ja rällää ja kaikki menee veronmaksajan laskuun. Mut toisaalta tässä on nimenomaan se, että kun tämän mediapelin olisi voinut pelata huomattavasti eri näköiselläkin tavalla, niin Marin olisi voinut ihan vaan todeta, että kyllä, tällaisia bileitä on järjestetty ja nämä lasketaan esimerkiksi just yhteiskuntasuhteiden ylläpitämiseen. Niin siinä on hirveän vaikea myöskään tutkivan organisaatin todeta mitään muuta kuin, että niin, että kyllähän tällainen kuuluu myös pääministerin toimikuvan. Ja ainoa, mistä sitten voidaan lähteä moralisoimaan, on se, että kuinka usein tällaisia juhlia järjestetään. Et siinä mielessä tämä todistaa taas tämän vanhan kunnon sanonnan, että avoimella pelillä ja avoimella tiedottamisella pääsee huomattavasti pidemmälle kuin tällaisella salailulla, kun tästä jutustahan nousi omanlaisensa kohu. Sanna Marinin avustaja sitten, Sanna Marin todennäköisesti itse lähetti avustajansa miettimään, että no niin, nyt Iltalehdeltä tuli taas tällainen äkäinen juttu mun rahan käytöstä. Niin sieltä sitten pistettiin avustaja juoksemaan mediaa ympäri ja toteamaan, että ei. Aamupalakkohu oli jo ihan tarpeeksi paha. Tällä kertaa pääministeri on maksanut kaiken kyllä ihan omasta pussistaan ja näin poispäin ihan puhtaana damage controlina. Mutta kuten sanottua, siis toki se ei välttämättä niin kuin ole kovin hyvän näköistä ja niin kuin se saattaa kuulostaa hirveän niin kuin pahalta, että pääministeri nimenomaan käyttää virkka-asemansa nimenomaan tällaisten yksityisbileiden järjestämiseen, mutta toisaalta kun sen nimenomaan laskisi, nimenomaan esittäisi näin päin, että tämä on yhteiskuntasuhteiden ylläpitämistä, niin miksi pitää lähteä salailemaan? Tämä on se ongelma. Et kun sä lähdet salailemaan jotain, niin tästä tulee välittömästi se fiilis, että tässä on tehty jotain väärin, mutta jos asian esittäisi oikein, niin taas kerran voitaisiin ihmetellä sitä, että onko tässä tapahtunut mitään väärää. Ja jos nämä nimenomaan esitettäisiin tällaisena yhteiskuntasuhteiden ylläpitämisenä, mitä nämä kohua aiheuttaneet veikkausjuhlat nyt oli, niin eihän tässä ole sikäli mitään ihmeellistä. Kaikki asiat on niin kuin ne esitetään. Ja tässä kohtaa, vaikka Marin on ollut erinomainen näiden mediasuhteidensa kanssa, niin tässä kohtaa Marin valitettavasti mokas aika pahasti, ja kun miettii vielä sitä aamupalakohuakin, niin sehän oli, mitä se oli, muutamasta 100 eurosta, ellei muutamasta 1000 eurosta sitten ollut tällainen ihan puhdas kämmi.
mikä Marinin porkoilla tapahtui. Ja siinä kohtaa Marin pelasi sen taas hyvin, että lupasi, että joo, minä maksan kaiken takaisin, että ei mitään hätää. Mutta tässä tapauksessa niin ei olisi ollut mitään syytä lähteä tällaiselle puolustuslinjalle, vaan olisi ollut avoimesti, että joo, näin on tehty. Mitä sitten? Mutta Marinin viestintätoimisto sitten päätti vielä rysäyttää yhden tällaisen isomman mällin. Ja tässä viime päivinä ollaankin kohustu tästä Marinin viimeisimmästä postauksesta, missä jälleen kerran on ollut taustavaikuttajana aivan varmasti tämä Ilmari Nurminen, bileministeri. Sanna Marin Instagramissa kirjoittaa Iltalehti: "Hei boomeri, jäitä hattuun!" Ja tässä kohtaa Iltalehden päätoimittaja Perttu Kauppinen otti kans hyvin kantaa ja totesi, että nämä kesärannan kotibileet on venyttäneet tämän pääministeri-instituution rajoja. Ja taas kerran nämä asiat on juuri niin kuin ne haluaa esittää. Jos ne haluaa esittää nimenomaan sellainen, että ollaan jäänyt kiinni jostain, mitä ei välttämättä olisi pitänyt oikeasti tehdä, niin se näyttää sitten siltä, että siellä on ollut joku konnankoukku takataskussa. Mutta kuten aikaisemmin totesin, niin jos ne olisi esitetty just tälleen yhteiskuntasuhteiden ylläpitämisessä, niin eihän tässäkään olisi ollut mitään ihmeellistä kohua, eikä olisi tarvittu lähteä tähän boomer-keskusteluun mukaan. Ja tämä boomer-keskustelu siinä mielessä on hyvin mielenkiintoinen, kun tietää tämän demarien keskimääräisen iän. Ja demaripuoluehan tunnetusti on Suomen vanhin puolue noin keski-iältään. Niin siinä kohtaa täytyy vähän ihmetellä, että ketä tämä oikein puhuttelee, tämä tällainen boomer-kommentti Sanna Marinilta. Mutta se, mikä tässä boomer-kommentissa huovitti, oli myös se, että käytännössä molemmat iltapäivälehdet lähti tekemään oman visan siitä, että oletko sinä boomer, omalla tavallaan niin kuin seivailemaan tätä pääministerin julkisuuskuvaa ja niin kuin selittelemään sitä, että mikä ihme tämä boomeri oikein on. Sitä mä vaan ihmettelen, että no toisaalta onhan tämä Jenkeistäkin on nähty, että silloin kun Jenkeissä oli tämä oranssimies paha, anteeksi, Donald Trump presidenttinä, niin se oli aivan sama, että jos Trump sanoi, että ulkona on aurinkoinen päivä, niin siellä oli puolet demokraattipuolueesta twiittaamassa takaisinpäin, että ei ole aurinkoinen päivä, siellä on yksi pilvi, ja haukkumassa Trumpia mitä mielenkiintoisemmilla tavoilla. Niin tässä on näkynyt myös tässä boomer-keskustelussa ihan tätä samaa ilmiötä myös Suomen tasolla, että omalla tavallaan voidaan jopa puhua siitä, että onko Sanna Marin Suomen Donald Trump. Ei. Mikään hänen politiikassa on ollut sitten niin kovaa kuin puolueen sisäinen kilpailu ja sisäinen selkään puukottaminen. Et siinä mielessä, kun miettii tätä Marinin nousua puheenjohtajaksi, niin hän käytti todennäköisesti hyvin paljon näitä omia vanhoja kovia tekijöitä, kuten Krista Kiuroa sun muita hyödykseen nousussaan tuonne puolueen puheenjohtajan paikalle. Mutta se tulee olemaan sitten jännää nähdä, että miten nämä bileministeri ja Ilmari Nurminen on sitten vastaanottanut. Ja tästähän nyt liikkuu mielenkiintoisia huhuja tästä Nurmisen ja Marinin välisestä oikein lämpimästä ja todennäköisesti hyvin veljellisestä suhteesta, sillä viimeisimpänä kohuna, minkä 7. päivän lehti päätti sitten nostaa esille, oli se, että avioliitossa seilaava Sanna Marin unohti julkisessa tilassa laittaa vihkisormuksen sormiin. Ja saman aiheen huomasi myös tuo Ilta-Sanomat, mutta ilmeisesti tässä on nyt niin sanotusti savua ilman tulta, eikä Lapan uutisfirmi sen, missä esitä, etteikö Sanna Marinilla olisi avioliitossa on kaikki asiat oikein hyvin, mutta tämä on mielenkiintoista niin kun huomata, kuinka läheisiä välejä tuolla politiikan sisällä voi oikein tapahtua näin niin kun pitkiä öitä, kun siellä tehdään töitä samoissa tiloissa, niin se on ihan luonnollista, että puoluetoverit lähentyy keskenään ja sieltä löytyy uusia yllättäviä, tai no tässä tapauksessa ei niin kovin yllättäviä yhtäläisyyksiä noin niin kuin mielipiteiden ja noin niin kuin aktiviteettien suhteen. Kuten paikallispolitiikasta tiedettiin, niin Marinhan oli jo Tampereella jonkinnäköinen bileprinsessa ennen nousua valtakunnan politiikan huipulle, ja Ilmari Nurmistahan tosiaan pidetään tällaisena eduskunnan bileministerinä. Mutta sellaisia haja-ajatuksia tänään ennen kuin video pamahtaa liian pitkäksi, niin mä leikkaan tässä kohtaa poikki. Ja totean, että kiitos seurasta,
palataan Astialle seuraavan lähetyksen parissa, kun jotain mielenkiintoista tulee. Todennäköisesti ensi kerralla puhutaan vähän lisää tuosta Afrikan tähtikohusta ja kaikesta siitä, mitä siihen sitten edellisen jakson jälkeen oikein tapahtuu. Mutta sitä odotellessa, kiitos seurasta ja nähdään seuraavan kerran Lapan uutisvirrassa. Ota tosta ohjeet ja adios!